Janne kysyy, että kumpi aloittaa. Sekin on aina semmoinen harras ja hiljainen toive, että ei tarvitsisi itse aloittaa, mutta nyt tänään joutuu. Mulla ei ole pyörä. Laina mu. Ei päässyt karkuun. Tänään on semmoinen pelihenki, että oli vähän semmoinen normaali rankeppi työpäivän lopetus. Mitä krapula-juttuja ei ruveta tässä kertoa, kun ei semmosia tiedetä olevankaan. Ja tänään on tos 100. Et tänään se voi olla, että se on tiukempi. Sitten täällä on tuo rinta, viparikone. Siellä on kympit. Siellä oli viimeksi ehkä 2,5, 1,25 enemmän. Sitten meillä on ekstrana tuolla vähän pidemmällä tuommoinen penkki, vipuvarsikone, mikä ottaa tuohon alarintaan. Tehdään tästä etukäteisväsytys ja sitten lähdetään tonne. Mutta ennen kuin lähdetään niihin, niin on tuo ylätalia. Eli kyykky, ylätalia, viparit ja penkki. Et koska on high intensity treeni, niin oli painot mitä hyvänsä, niin kaikki tehdään loppuun asti, että lopputulos on sama. Polveen sivulle. Ylätalia. Muista ei kehoa mukaan sit. Ja sitten vähän hitaammin. Viparikone ei viivytellä siirroissa. Lepotauko pitäisi pitää alle 3 sekunnista. Se on mennyt kohta 1,5 tuntia tässä pyöriessä. Oikaise kädet yläasennos suoremmaksi. Noi. Tulee rinta puristua enemmän kasaan. Thank you.
Alkaako nyt se podiohjelma sitten se jokrun kavan mukaan? Nyt jos siihen pystyy pikkuin. Mutta on hyvä fiilis. Jätin röökit vetämättä ennen reeniä. Jakso enemmän. Joo, ei loppunut happi. Joo. Mut. Et jos saa tupakan polttaa, niin kannattaa tehdä pari tuntia taukoa röökistä ennen sitten treeni. Kulkee ihan toisin tavalla. Onko tässä jonkun toisenkin herran joku hitti touhu vielä edes? Ehkä tänään. Katsotaan, mä katson täällä, oliko täällä tota... Voisiko näitä käyttää tässä hittitreenissä? Ei ole joulun jälkeen yhtään pikkutonttua käynyt hyppimässä täällä, kun laitettiin ne tuonne telinässä. Maanantaina on kuulemma tulos pari pikkutonttua ja toinen tekee noin kuulemma kympi. Täytyy ottaa video.